Mutta mä tiedän sut niinku just siitä, että mä oon kans idästä, idän kasvatti, mut sit tota myös tuolta Instagramista, ja sun Instagramhan on Ancient Minister. Joo. Mikä on tarina sen nimen takana? Mistä toi tuli? Se on yhdestä pelistä. Ja se on sellainen peli nimeltään Super Smash Brothers. Okay. Eli se on sellainen franchise-peli, joka on ollut viimeiset 20 vuotta pystyssä. Siis onko se Nintendo? Joo. Missä on Super Mario ja kaikki mahdolliset. Kaikki mahdolliset Nintendo-hahmot, jos olet se miettii. Ja se oli niinku meidän ekoi pelei, mitä me pelattiin junnon. Mm. Ja meillä oli silleen, että kun meillä oli iso perhe ja yksinhuoltaja äiti, niin meillä oli ei ollut niin paljon tiedätkö, vapauksia, mitä sä olisit sanoa, tiedätkö, mitä normin perheissä on. Mm. Että on, tiedätkö, että saat vähän kaikki helpommin, kun on tiedätkö, tyyli mutsia faija perheissä, ja sit on vähän ehkä, en mä sanoisi vähemmän lapsia, mutta olisi tiedätkö, helpompi tiedätkö, pärjää niin kuin, lasten tarpeiden kanssa. Siinä niin kuin, tarkoitatko sitä, että joissain perheissä keskitytään enemmän laatuun kuin määrään? Joo. Let's put it this way. Mut, siinä oli se hyvä, tiedätkö, hieno juttu oli siinä se, että kun siis reelliset propsit mutsille, you know, she made it with us. Ja siinä oli se jännä juttu, että me opittiin siinä, kun oli ehkä vähän köyhemmät oltaan, en mä sano niinku come on, me ollaan Suomessa. Mm. Köyhä ei ole Suomessa niin kuin köyhä. Mm. Mut siinä oli vaan se, että ei ollut esimerkiksi pleikkaa nelosia, tiedätkö, pleikkaa kolmosia. Tiedätkö, se ei ollut tällaista meininkiä. Että saat joka vuosi. Mä ymmärrän täysin, mistä puhut, koska mä tuun itse kanssa. Mä en sanoisi köyhä, mutta siis meillä oli vaan niinku erilaiset prioriteetit asioihin, mä sanoisin. Ja mullakin on iso perhe, niin. Ja en mä saanut kaikki asiat, mitä mä halusin, tiedätkö, lapsena. Ja mun mielestä se on ihan hyvä. Mä joudun, tiedätkö, itse niinku tehdä duunia se eteen, ja sitten mä arvostan enemmän niitä asioita, mitä mulla on. Ja sitten siinä on myös toinen asia, niinku, kun me puhutaan tälleen, että kellään ei ole täydellistä lapsuutta, tiedätkö. Se on vaan karu fatta. Jos vaikka sulla olisi rahaa ja kaikkea, mitä sä halusit, mutta sitten voi olla, että sun vanhemmat on tosi tiedätkö, kiireellisiä, mm-hmm. ne ei pysty antaa sulle tarpeeksi huomioon, mm-hmm. mikä on melkein tärkeämpi kuin mikään muu exactly. asia. Joo, toi on totta. Mutta anyways, sä olit sanomassa. Se Super Brother Smash. Super Smash Brothers. Mm. SSBU, tiedätkö? Yes. Tai siis the latest. Mm. Mut. Oliko siinä joku karakteri, jonka nimi oli? Joo. Ancient Minister. Yeah. Okei. Okay. Niin, mitä siinä kävi, oli se, että kun meillä ostettiin tyyli just yksi konsoli, mm. niin sitten että sillä ei ostettu joka vuosi, niin me saatiin kone, johon me ladattiin emulaattori. Mm. Ja sitten se emulaattori, tiedätkö, me ladattiin siihen kaikki, tiedätkö, 80-luvun pelit, tiedätkö, kun ei pysty lataamaan uusia pelejä, tiedätkö, ei se prosessori pyöritä sitä. Niin, noita 64. Niin me ladattiin Super Smash Bros. Siihen, ja sen jälkeen tuli Mili, tiedätkö, kun niistä tullut, tiedätkö, About 5. Mm. Sitten se, kun se tuli, niin sitten jälkeen taas tuli toinen, sitten on tullut, tiedätkö, taas toinen. Aina kun, tiedätkö, tuli, me pelattiin niitä. Mm. Ja me vähän niin kuin kasvettiin se peli parissa. Mm. Mä olin yhdessä vaiheessa Somalias, ja ne oli tuomassa sitä uutta peliä. Ja sitten siinä uudessa pelissä oli sellainen story mode. Mm. Niin sitä story modea, kun sinne alkoi tiedätkö, tuomaan sitä siihen, niin me yritettiin keksiä meidän broidien kanssa, että minkälainen se tarina tulee olemaan. Mm. Ja me saatiin jotenkin tiedätkö, aika lailla oikein, mitä siinä tulee tapahtua, joka oli sinänsä aika jännä. Mm. Koska tiedätkö, ei me kelattu, että me tiedätkö, saadaan niin, tiedätkö, accurate. Sille ei ollut mitään sellaista ajatusta. Ja siinä tarinassa oli tiedätkö, sellainen äijä, jonka nimi on Ancient Minister. Mm. Ja jotenkin, miksi mä otin sen nimen, on sen takia, koska se vähän niin kuin heijastaa mun lapsuutta ja mitä mä kasvoin. Mä kasvoin pelien parissa. Mm. Ja se oli vähän niin kuin mun oma escape. Mm. En mä harrastanut ikinä mitään, niin tiedätkö, pelit oli sellainen juttu, mitä mä tykkäsin tehdä parhaiten. Missä pääsi sellaiseen flow-tilaan. Joo.